Miten päästä yli jätetyksi tulemisesta? Jos sä katsot tätä videoa sen takia, että sut on just jätetty ja nyt niin kun kamppailet sen asian kanssa, niin ihan ekaksi haluan sanoa vaan, että mä oon todella pahoillani. Se, että joku ihminen, jonka sä haluaisit olla parisuhteessa, ei enää halua olla sun kanssa, niin tiedän, että herättää kaikenlaisia ikäviä ajatuksia ja tuntemuksia. Ja tällä videolla mä käyn nyt läpi tavallaan kolme sellaista näkökulmaa tähän jätetyksi tulemiseen, jotka tuskin mikään poistaa täysin sitä kipua ja tuskaa, mitä sä koet, mutta voi auttaa ymmärtää, tavallaan vähän niin kuin erittelee sitä, että mistä tämä johtuu, ja sitten myös auttaa ymmärtää sitä, että mitä sinussa tapahtuu, ja sitä kautta ehkä auttaa niin kuin sua itseäsi löytää sellaisia uusia ajatuksia ja näkökulmia ja ratkaisuja, jotka sitten auttaa ajan mittaan tuon kivun kanssa. Mutta ehkä ensimmäinen asia on se, että kun meillä tulee ylipäätään mikä tahansa ero, saati sitten tämmöinen ehkä yllättäen tapahtuva tilanne, missä toinen joko suoraan ilmoittaa, että ei halua enää olla sunkaan, tai sitten pahimmassa tapauksessa ghostaa, eli sekin katoo sun elämästä, ja sitten saat ilmoittaa, että mitä täällä tapahtuu. Niin varmaan yksi pahimmista asioista, mikä siinä on, tai mikä siinä tekee niin kipeätä, on se, että sulla on ollut mielikuva siitä, että niin kuin yhteisestä tulevaisuudesta. Sulla on ollut joku visio siitä, että miten tämä asia etenee tästä. Ehkä parhaimmillaan visio siitä, että me eletään vanhaksi yhdessä. Ja jos on takana vielä pitkä suhde, niin voi olla sä oot vuosien mittaan jo suunnitellut ja miettinyt sitä, että miltä se näyttää se yhteinen tulevaisuus. Ja se, mitä sä, niin kuin, sen lisäksi, että sä nyt menetät sen ihmisen sieltä sun jokapäiväisestä arjesta, ja sä myös menetät toisaalta ihmisen ehkä, joka, jos te oot ollut pitkään yhdessä, niin ihmisen, joka tavallaan on jakanut sun kanssa paljon hetkiä, joka liittyy sun elämän ehkä hyvinkin tärkeisiin ja rakkaisiin muistoihin, niin sä menetät sen mahdollisuuden siitä unelmien tulevaisuudesta tai siitä tulevaisuudesta, mistä sä oot niin kuin tavallaan, mikä sä oot nähnyt sielusi silmin, josta sä oot unelmoinut. Ja mä väitän, että juuri tämä ajatus siitä ihanasta yhteisestä tulevaisuudessa, yhdessä ehkä tulevista lapsista, yhdessä naimisiin menemisestä, yhdessä vanhaksi varttumisesta, yhdessä vanhana lasten tapaamisista, niin tämän unelman menetys on yksi niistä asioista, jotka tekee tässä tilanteessa niin kuin erityisen kipeätä. Ja se on niin kuin hyvä tunnistaa se, että siinä, sen lisäksi, että sä suret sitä, että se ihminen ei ole siinä sun jokapäiväisessä arjessa, se on niin kuin tavallaan aika itsestään selvää, ja että sulla voi olla sitä ihmistä ikävää, niin nähdään myös se, että samalla todennäköisesti tekee jotenkin satuttaa, tekee kipeää, tuntuu epäreilulta ajatus siitä, että nyt tätä mun unelmien tulevaisuutta, jota kohti ehkä ollaan tehty yhdessä töitäkin, ei enää tuu. Ja tietenkin on se ihan fakta, että jos sä olet olemaan niin kuin 30-vuotias nainen tai jo lähempänä 40 tai jopa 40-vuotias nainen, jolla esimerkiksi ei vielä ole lapsia, ja sä niin kuin haaveilet niistä lapsista, niin kyllähän siinä, niin kuin, kyllä itse tiedä, että onhan se tietysti aika jäätävä hetki tajuta, että nyt mä oon investoinut johonkin parisuhteeseen aikaa ja sitten ja energiaa ja resursseja sillä ajatuksella, että nyt me ollaan rakennettu tämä yhteinen pohja, niin sen pohjan päälle sitten lähdetään tekemään niitä lapsia, ja nyt yhtäkkiä ollaan tilanteessa, jossa tämä unelma ei tule toteutumaan tämän ihmisen kanssa. Ja sitten siinä voi tulla vähän sellainen paniikkikin, että apua, että nyt mun pitäisi jostain, niin kuin, että kello tikittää, mistä mä löydän sen uuden ihmisen, jonka kanssa mä nyt rakentaisin sen uuden pohjan, ja jaksanko me enää lähteä rakentamaan sitä uutta pohjaa. Jaksas mä lähteä rakentamaan enää kenenkään kanssa sitä parisuhdetta? Jaksas mä uskoa enää siihen kenenkään kanssa, että mulla voisi olla tämmöinen unelma siitä yhteisestä parisuhteesta ja rakkaudesta ja hyvästä elämästä? Mutta tämähän voi ehkä vähän auttaa, ehkä, sen tajuaminen, että se sun visio siitä ja yhteisestä tulevaisuudesta, niin se ei ollut totta. Se ei ollut mikään olemassa oleva asia, joka on niin kuin toteutumassa, vaan se oli sun mielen luoma illuusio ja harha. Ja vaikka se tuntui tosi todelta ja tuntui tosi aidolta ja niin kuin teitte sen eteen töitä ja se tuntui täysin mahdolliselta, niin tulevaisuutta, kun sitä ei oikeasti ole,
Että se on vaan niin kuin meidän mielessä oleva mielikuva. Ja pahimmillaan, mitä on voinut tapahtua, on se, tai ehkä parhaimmillaan, on se, että sulla on ollut suhde, jossa teillä on ollut kaikenlaisia vaikeuksia ja on ollut aika paljon kamppailua. Mutta sä oot pysynyt siinä suhteessa sillä ajatuksella, että me voitetaan nämä vaikeudet, me voitetaan nämä ongelmat ja sitten jonain päivänä me löydetään niin kun, löydetään sitten jotenkin niin kun rauha ja rakkaus ja sitten meillä on kaikki ihanaa. Kun me selvitään vain näistä ongelmista ja näistä ongelmista ja näistä ongelmista, sitten meillä on ihanaa. Mutta voi olla, että jos tämä nyt suhde ei olisi tähän kariutunut ja te olisitte selvinnytkin näistä vaikeuksista, niin kuka tietää, ehkä teillä sitten kuitenkaan ei olisi ollut niin ihanaa. Eli tavallaan se, sitä voi auttaa sen näkeminen, että sä suret nyt jotain illuusiota, mitä ei oikeasti ollut olemassa, mitä ei oikeasti ollut luvattu sulle, ja joka niin kun tässä kohtaa ei ehkä ikinä olisi ollut toteutunut. Tai esimerkiksi jos nyt sä oot tilanteessa, että juuri ajatuksena oli se, että kohta alettaisiin tehdä lapsia, tai ehkä vähän yritetty, ja sitten se suhde kaatuu, ja kello tikittää, niin sen näkeminen, että voi olla, että teille silti ikinä olisi tullut lapsia, vaikka te olisitte yrittänytkin, tai että se olisi ollutkin sitten hirveän työn ja tuskan takana. Mutta myös tähän liittyen, että kun me ajatellaan, että hei, tulevaisuutta ei ihan oikeasti ole olemassa, ja samalla lailla, kun ehkä tämä ero tuli jollain lailla enemmän tai vähemmän puskista, niin mä voin luvata sulle, että ihan samalla tavalla on täysin mahdollista, että jostain, juuri kun sä ajattelet, että nyt mä en enää ikinä rakastu ja mä en ikinä löydä ketään oikeeta, niin ihan samalla lailla sun elämään saattaakin tulla se uusi ihminen, jonka kanssa yhtäkkiä niin kuin matchaa ja kolahtaa ja voi olla, että sitten ennen mitä myöhemmin teille tuleekin, niin kuin, että se asiat voikin edetä ihan eri tavalla. Ja esimerkiksi mä voin kertoa omasta kokemuksesta, että lokakuussa 2008 on ihan tosissaan ajatellut yhden eron jälkeen, että mä en halua enää seurustella, että mä en jaksa enää lähteä tällaisiin parisuhteisiin ja että hyvä, että mä olin joku, tein sitten sitä surutyötä, että okei, meni itkeä aina metsään tuonne sateeseen ja ajattelin, että ok, että mä voin olla ilman lapsia, että mä sitten hoidan mun sisarusten lapsia, että mä oon 33 ja mä en jaksa enää lähteä nollasta tekemään tätä asiaa uudelleen. Ja sitten marraskuussa niin törmäsin yhteen tyyppiin ja en niin kuin ekaksi ennen ajatellut sitä edes millään lailla niin kuin seurusteluhengessä, että alettiin vaan jotain heittää läppää. Ja sitten kun me jonkin aikaa oltiin heitetty läppää niin kuin pidemmän aikaa ja sitten vähän muutama kerta tavattu. Ja eikä ne tapaamisetkaan mä ollut heti silleen, että tässä elämäni mies, mutta enkä tiedä, että olisiko se käyttää elämäni nainen. Mutta sitten jossain vaiheessa vaan jotain naksahti ja kolahti ja reilu vuotta myöhemmin meillä oli jo sitten esikoinen syntynyt. Että ja täällä me ollaan kohta 10 vuotta. Kymmenettä vuotta, yli 9 vuotta oltu kimpas, kohta tänä vuonna tulee 10 vuotta täyteen. Ja on tämä ihmisen edelleen tosi rakastunut ja hulluna, ja meillä on 2 lasta. Ja tosiaan, niin kuin, en todellakaan nähnyt lokakuussa 2008, että näin tulee käymään. En olisi ikinä arvannut. Enkä edes silloin, kun tämä ihmisen kanssa on eka kertaa tavattu tai oltu eka kertaa yhteyksissä, niin en todellakaan ajatellut, että tämän jäbän kanssa on 10 vuotta, kohta 10 vuotta myöhemmin, ja meillä on 2 lasta ja asutaan maalla. Niin, vaan voi käydä. Että elämä voi yllättää, ei voi tietää. No, mutta se oli se yksi asia. Eli sen niin kun unelmien tulevaisuuden menetys ja sitten sen näkeminen, että tämä oli illuusio. Ja sitten toisaalta, että samalla lailla on mahdollista, että vaikka tuntuu nyt tosi todelta, että mä en voi löytää ikinä rakkautta, niin ihan samalla, kun susta jossain vaiheessa tuntuu tosi todelta, että meidän suhde ei voi katketa, niin on se ihan mahdollista, että sä voit vielä löytää rakkauden. Ja kaikki on vielä auki. Tulevaisuutta ei ole. Tulevaisuus on auki. Kaikki on mahdollista. Niin. No, mutta sitten se kakkosasia, mikä meille saattaa aiheuttaa tässä, tai aiheuttaakin tuskaa, on se, että me tavallaan, niin kun me ollaan ihmissuhteissa, niin siellä ihmissuhteissa me tavallaan niin kun tuetaan toistemme hyvässä ja pahassa, tai vaikutetaan toistemme aivokemiaan. Ja se ihan vaan, että jos sä oot jonkun, kosketat toista ihmistä, toinen ihminen koskettaa sua, niin sä saat siitä oksitosiiniä. Esimerkiksi. Ja jos niin katsot toista ihmistä silmiin, niin sitten saattaa tulla, ja jos teillä on joku hyvä keskustelu, niin voi tulla serotoniinia. Ja tokihan tietenkin, kun sä oot myös ihmisen kanssa, jossa jaat sen arjen, eli jaatte vuokrat ja jaatte kaikki ruokakauppakustannukset, niin tietenkin on sitten semmoista ihan konkreettistakin, millä lailla se toinen vaikuttaa konkreettisella tasolla, tai se toisen oleminen siinä sun elämässä, niin vaikuttaa sun elämään. Ja sitten
myös se, että tietenkin se tulee seuraa ja jotain niin kuin yhteisiä tapahtumia ja yhteistekemistä ja myös ei unohda seksiä, josta voi sitten tulla endorfiineja ja kaikenlaisia muita hyvän olon kemikaaleja. Toki sieltä voi tulla myös, jos on riitaisa suhde tai jos se toinen on niin kuin ollut jo pidempään semmoinen vähän niin kuin jalka oven välis tyyppisesti, niin sieltä saattaa tulla myös stressihormoneita ja ahdistushormoneja. Ja nyt siinä on vähän eroa, että miten se toisen niin kuin katoaminen siitä sun elämästä vaikuttaa, niin, siitä niin siinä on eroa, että tapahtuuko se niin kuin heti siinä alkurakastumisessa vai tapahtuuko se sitten vasta niin kuin vuosien suhteen jälkeen. Alkurakastumisessa se on kyllä ongelmallista, jos se suhde tulee jätetyksi siinä ensimmäisen puolen vuoden tai saati kahden vuoden sisällä siitä rakastumisen ajankohdasta. Rakastuminenhan on aivokemiallinen tila, jossa meidän päässä niin voidaan nähdä, että aivotoiminta muuttuu, meidän aivo, niin kuin myös niin kuin biokemia muuttuu. Et esimerkiksi varsinkin se eka reilu puoli vuotta, mitä tapahtuu, on se, että meidän stressihormonitasot nousee niin kuin tavallisesti korkeammaksi. Mutta sitten kääntöpuolena on se, että jos me ollaan sen rakkaan kanssa, niin sitten ne stressihormonitasot taas laskee niin kuin erityisen voimakkaasti. Ja voidaan ehkä lähteä siitä, että tämä reaktio perustuu siihen, että näin luonto yrittää ajaa meitä olemaan sen meidän rakastetun kanssa mahdollisimman paljon yhdessä, jotta me sitten niin kuin tutustutaan toisiimme, kiinnitytään toisiimme ja sitten tietenkin niin kuin ennen vanhaa luonnossa niin lisäännyttäisiin ja aloitettaisiin se perheen perustaminen ja sitä kautta sitten tehtäisiin me osamme tämän lajin säilymisen puolesta. Mutta nyt se ongelma on tosiaan se, että jos, ja se tila vaikuttaa myös, ihmisten aivot näyttää enemmän tämmöiset niin kuin, vähän niin kuin huumeaddiktin aivoilta, että se kumppanin näkeminen ja äänen kuuleminen ja yhdessä oleminen ja kaikki tietää, että jopa tekstiviestit, niin nehän herättää meissä semmoisia voimakasta nautinnon ja mielihyvän tunnetta, saati sitten seksisen ja ylipäätään niin kuin pussailu sen toisen kanssa, niin se herättää meissä niin uskomatonta nautinnon tunnetta ja mielihyvää. Ja sitten kun me ollaan siitä erossa, niin me tosiaan koetaan vähän tavallista enemmän ahdistusta. Ja nyt jos siellä alkurakastumisen vaiheessa, kun sä vielä oot tuntenut voimakasta vetoista toista kohtaa, niin se suhde katkeekin syystä tai toisesta, vaikka sen takia, että se toinen ei kokenut sua kohtaan niin voimakasta vetoa, vaan että hän sitten koki ehkä niin kuin vähän useampia ihmisiä kohtaa, tai joku voi olla, että hänellä se ahdistus kasvoi niin isoksi, että hän, ei niin kuin, hän koki, että tämä, niin kuin, tässä suhteessa se niin kun tulee liikaa ahdistusta suhteessa siihen mielihyvää, ja sen takia esimerkiksi ajattelee, että ei tässä suhteessa tule mitään ja halusi jatkaa matkaa, niin siitähän seuraa se, että koska ne sun stressihormonitasot on edelleen sen rakastumisen takia niin kun korkealla, ja niin ei ne niin kun laske siitä erosta todellakaan, vaan ne jää korkeaksi. Mutta nyt sulta puuttuu se douppi, mitä sä olisit saanut, kun sä oot sen rakastetun kanssa, joka olisi laskenut niitä tasoja. Eli nyt sitten sä jäät sinne korkeisiin stressihormonitasoihin vielä joksikin aikaa. Ja myös se, että tavallaan kun sä oot niin kun saanut sitä hyvän hollon niin kun välittäjäaineita, ehkä dopamiinia, oksitosiinia, serotoniinia, erilaisia endorfiineja siitä, kun sä oot sen toisen kanssa ja kaikesta koskettelusta ja muusta, niin yhtäkkiä sulta otetaan ne kaikki hyvän olon hormonit veke, niin sehän on vähän niin kuin, että sä oot ollut saanut semmoista ihanaa huumetta, jotain tällaista opium, mitä on heroiini, morfiini pohjasta lääkettä, ja se otetaan sut nyt veke, niin sullehan jää vierotusoireet tästä. Ja tämä selittää sen, että jos siellä alkurakastumisessa jotain menee pieleen, suhde katkeekin siellä, niin ihmiset voi mennä niin kuin oikeasti, kyllä niin kuin jos katsot tällaisia ihmisiä sivusta, sä nyt, jos sä itse koet niitä tunteita, niin kyllähän se muistuttaa niin kuin sellaista niin kuin huumeista vierottuvan ihmisen niin kuin kokemusta, ja myös niin kuin käytöksessä saattaa olla sitä, voi mennä ruokahalu, voi olla niin kuin, ei saa unta enää, ja tavallaan nämähän on asioita, jotka voi tapahtua myös, kun sä rakastut, että sulla menee ruokahalu ja sä et saa unta, mutta sitten taas, kun saat sitä läheisyyttä ja kosketusta ja kontaktia ja kommentteja ja muita, niin sitten se taas antaa niin kuin, sitä hyvän olon hormoneja, jotka auttaa sitten niin kuin palautumaan tästä stressistä, ja nyt ne poistuu. Se on niin kuin, sä kärsit vierotusoireista, mikä on siis ihan kauheeta. Se on niin kuin aivan järkyttävän kauheeta, en toivo kenellekään. Mutta että se on vaan mikä on. Ja nyt sun pitäisi niin kuin vähän suhtautua ehkä itse siihen, että nyt mä oon vierottautumassa jostain huumeesta. Mikä tarkoittaa sitä, että ei sitten mene ottaa sitä niin kuin pientä, että se niin kuin mene sinne, niin kuin, että jos tulee mahdollisuus reboundiin, eli niin kuin nähdä se yhden kerran ja sitten mennä vielä vähän harrastaa seksiä, niin älä mene, koska se pitkittää sitä sun vierottumistasi.
Ja poista ne sen valokuvat. Älä kuuntele niitä biisejä, mitkä niinku tulee, mistä tulee se hyvä fiilis, tai joka niinku muistuttaa se häntä. Hankkiudu ero niistä sen teepaidoista. Älä mene, niinku, älä vältellä niitä alueita, missä se on. Ja ajattele, että niinku, tämä on vähän niin kuin mä jostain heroiinista vierottautuisin. Yritä löytää muuta tekemistä, muuta seuraa, niinku muita harrastuksia, joihin sä voit sitten pistää sen sun niinku, fokuksen. Juttele mahdollisimman paljon, niinku, tee kivoja asioita kavereiden kanssa. Käy katsoa komedioita, jotka mieluummin niinku, ei liity millään lailla tähän eksään. Käy tanssimassa, harrasta liikuntaa, hemmottele itseäsi hyvällä ruualla, käy hieronnassa, että sä saat sieltä sitä kosketusta ja ala halailee kaikki kavereet hullun paljon enemmän, että sä saat sieltä sitten sitä hyvän olon kemikaaleja takaisin. Et esimerkiksi tuossa mun ystävä Emilia Vuorisalmen kirjassa Sekaisin Lovesta ja myös osin siellä, vähän siellä sivustollakin loveincmedia.com, niin sieltä voi löytää lisää vinkkejä siihen, että miten voi sitten niin kun nostaa tätä hyvän olon hormonitasoja. No sitten taas, jos sulla on pitkä suhde, joka katkee, niin siellä taas sä et enää, niin kun, ei tule samanlaisia, niin kun, sun stressitasot ei ole todennäköisesti ollut välttämättä niin kun, parisuhteen tai rakastumisen takia korkealla. Mutta se, mitä sä menetät, sitten on taas se niin kun, tietty turvallisuuden tunne, että ehkä serotoniiniin liittyvät jutut ja se läheisyyteen liittyvät niin kun, hyvän olon kemikaalit. Plus sitten usein, jos me asutaan yhdessä, niin totta kai sit voi tulla niin kun, taloudellisia vaikutuksia sun elämään. Ja myös se, että nyt sun elämässä on, niin kuin, että jos te olette tehneet yhdessä asioita, niin nyt siellä niin kuin, tulee tyhjää tilaa. Mutta sen voi nähdä myös mahdollisuutena, nähdä se, sinä, että lähtee niin kuin enemmän miettimään sitä, että okei, kuka mä oon, mitä mä haluan. Mitä on niitä asioita, mitä mä oon jättänyt tekemättä, koska vaikka mun kumppani ei ole halunnut tehdä tai mulla ei ole aikaa. Mitä mä haluan opiskella. Haluaisin mä käydä, ennen vanhaa mä aina halusin, olisin halunnut käydä teatterissa, mutta sitten kun se kumppani ei niin tykännyt teatterissa, niin me käytiin vähän heavy-konserteissa, niin nyt mä menen sinne teatteriin. Että tavallaan täyttää sen ajan kaikilla tällaisilla asioilla. Ja jälleen kerran ottaa sitä läheisyyttä sitten läheisiltä ihmisiltä, halaa kavereiden koiriin, jos ei kehtä halata kavereita, ja kavereiden lapsia, alkaa enemmän vahtia toisten lapsia, että saa sieltä sitten sitä fyysistä kontaktia, joka antaa meille sitä samaa hyvän olon hormonia. Ja sitä kautta sitten niin kuin boostaa sitä omaa aivokemiansa, kunnes se sitten adaptoidut. Et se pointti on se, että sitten kun aika kuluu ja me taas totutaan olemaan, niin kyllä meidän keho yrittää koko ajan päästä balanssiin. Sitten meidän keho on jossain vaiheessa silleen, että okei. Okay. Ja aivot on silleen, että no nyt tämä on se uusi balanssi. Ja sitten ne alkaa itse ehkä niinku löytää muita tapoja balansoida ja sitä meidän aivokemiaa, niin että meillä on taas ihan normaali ja hyvä olo. Mutta siihen voi mennä vähän aikaa. Se pitää vaan hyväksyä, että tämä on nyt vaan tällaista vierotusoiretta. Ja yrittää helpottaa niitä vierotusoireita keinoin millä hyvänsä. No sitten kolmas asia, mikä sitten saattaa joskus vaivata näissä eroissa, on se, että jos sä et ymmärrä, että mistä tämä ero johtuu, tämähän on tietysti kaikki ongelmassa tässä ghostaus-tapauksessa, eli kun tyyppi vaan katoo mitään selittelemättä, tai tulee just joku yksi viesti, tai se antaa sulle jonkun selityksen, mikä tuntuu vähän sille epämääräiseltä, että sä et oikein ole ihan varma, että mitä tässä tapahtuu. Me ihmisillä on niin kuin havaittu tämmöinen information gap, tietoaukko. Eli jos me tiedetään jostain asiasta aika paljon, mutta me ei tiedetä kaikkea, niin ihmismieli on sellainen, että se käy niin koko ajan niin yrittää selvittää sitä, että mikä tämä pala on, mikä tämä on. Ja se voi tuntua vähän niin kuin raapivalta tunteet, että se vähän niin kuin raapii meidän aivoita asiat, että mitä tässä tapahtuu. Ja meidän aivot niin kuin, ei pysty tavallaan, ne ei jätä sitä rauhaa, koska ne yrittää selvittää, että hetkinen, sä yrität olla siellä silleen, että no niin, nyt pitää maksaa laskuita ja tehdä tiskejä tai keskittyä tähän työhommaan, ja sitten aivot silleen, että niin, mutta mitä tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? Tämä on aika iso juttu. Mä en ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Ja niin kauan, kun sulla ei ole sitä selitystä, niin tämä asia, niin sun aivot menee niin kuin tavallaan käyttää niin kuin turhaa sitä aivokapasiteettia alitajuisesti, käy koko ajan niin kuin tsekkaa, että mikä tämä, voisiko täällä olla joku vastaus, voisiko täällä olla vastaus, mikä tämä vastaus voisi olla. Ja sen takia ne on niin kuin, oikeasti ne on ihan todella ongelmallisia, kun ihmiset jättää toisia ja ajattelee, että no, mä en halua pahoittaa sen mieltä, mä en halua kertoa totuutta. Ja sinne niin kuin just vaan ghostaa. Tai että mä en halua pahoittaa sen mieltä, tai ei kerro sitten, niin kuin kertoo joku ihan sellaisen haista paska selityksen, mikä ei ole uskottava. Mistä seuraa sitten se, että toiselle jää tämä tietoaukko, ja se on siellä sitten, niin kuin, sen aivoja raapii sitten tämä ongelma koko ajan. Että paljon reilumpaa se on, että sä sanot suoraan, että mua ei kiinnosta. Mä en tunne sua kohtaan vetoa. En tiedä, miksi en tunne vetoa, mutta en mä tunne sua kohtaan vetoa. Tai mä en halua jatkaa tässä suhteessa. Mulla ei ole hyvä olla. En tiedä, miksi ei ole. Itsekin tätä selvittelen, mutta se varsinainen syy on se, että mulla ei ole hyvä olla. Mä en halua elää tällaista arkea. Mä haluan elää toisenlaista arkea. Ja niin kuin tavallaan, niin kuin, että kyllä se olisi parempi, että ihmistä antaa selityksen. Ja jos sä huomaat, että sä niin kuin koko ajan miettii, että mikä tässä nyt on, niin
yksi asia voi yrittää, että yrittää vain ymmärtää se, että no, tämä mun tuska tulee siitä tietoaukosta. Ja tavallaan niin kuin yrittää jotenkin hyväksyä sen, että ymmärtää että, tai tiedostaa se, että mä en voi tietää tätä ratkaisua. Mä en tule saamaan tähän vastausta. Ja sitä kautta ehkä saada se niin kuin pantua tämän jutun kiinni. Tai sitten voi yrittää niin kuin vaan ahdistella sitä toista ja selittää, sanoa sille, että käy katsoa tämä video vaikka. Ja niin kuin sanoa, että hei, mulle jäi nyt tämmöinen tietoaukko. Että sun, mä tiedän, että sä et halua pahoittaa varmaan mun mieltä tai jotain. Mutta oikeasti, please, sano nyt vaan rehellisesti, että mikä tämä oli. Että mä en niin kuin yritä saada sua takaisin, mutta mä tarvitsen jonkun selityksen. Että oliko sulla joku toinen tai joku. Että ei mitään, niin kuin, mun täytyy saada rauha tähän ja mä en saa sitä, ennen kuin sä annat sen jonkun selityksen. Tai sitten voi olla, että tämä on vaan niin kuin hirveä Fredien avustuksella kauhean stalkkaus, somestalkkaus, Google-stalkkaus. Ja yrittää selvittää, että onko siellä esimerkiksi uusi kumppani. Mutta se on ehkä, mä en niin kuin suosittele sitä, koska sitten se taas, jos sulla on se addiktiivinen vaihe päällä, niin se vaan pahentaa sitä sun addiktiota. Että ehkä niin kuin oikeasti paras on vaan tiedostaa, että tämä että se, että mun mieli koko ajan niin kuin ei jätä tätä rauhaa ja pyörittelee sitä, niin se on vaan se ihmisen tietoaukko, taipumus, joka johtuu siitä, että ennen vanhaa, kun me ollaan oltu luolassa, jos sä oot kuullut jonkun niin kuin rasahduksen tai nähnyt jotain outoa, niin se on ollut oikeasti ihan joskus hyvä, että sä käyt tsekkaamassa, mikä se on, eikä niin, että sit tuut yllätetyksi jonkun niin kuin kauhean asian tiimoilta tai missaat jonkun hyvän paistin siellä. Se perustuu siihen, että tietenkin sitä ominaisuutta ei ole suunniteltu tällaisia tilanteisiin, että joku ghostaa sut Tinderissä. Mutta että tässä on nyt niin kuin kolme tällaista aika isoita syytä ehkä siihen, että miksi meille aiheutuu tuskaa eroista. Ja niin kuin totta kai jokaisella meillä on omat henkilökohtaiset syyt siihen, että mikä siinä jätetyssä tulemisessa on. Ja sitten se on myös hyvä tiedostaa, että kun meidän mielentilat menee tälleen omaan sumeen logiikalla pitkin päivää, myös silloin, kun me ollaan siellä parisuhteessa, eli tulee ja pitkin viikkoja, pitkin kuukautta. Eli meillä tulee aina hetkiä, jolloin meillä on vähän semmoinen epämääräinen ikävä olo, meidän ajattelutaso laskee. Varsinkin, kun me ollaan väsyneet, kun me ollaan nälkäisiä, jos me ollaan joutu alkoholiin pari päivää aikaisemmin, jos me ollaan niin kuin ylikuormittuneita, esimerkiksi treenataan liikaa, tai käydään muuten ylikierroksilla, on vedetty liikaa kofeiinia, jos saatu nukuttua kunnolla tai nukuttu huonolaatuisesti, jos me ollaan sairaita tai sairastumassa, jos meillä niin kuin on PMS tai jollain sitten just heti ovulaation jälkeen, niin me tulee tällaisia tiloja, joissa meidän niin kuin, me ollaan vähän niin kuin hälytystilassa. Ja siellä tilassa meidän mieli alkaa tavallaan miettiä, että mikä on pielessä, mikä on pielessä, mikä on pielessä. Ja sitten jos sut on just jätetty, niin sieltähän löytyy sitten kaikkea, mitä voi olla pielessä. Ja sitten voi tulla kaikkea mielenajatuksia, että mä en kelpaa, mä en ole hyvä, mä en ole rakastettava, musta on jotain vikaa, mä en voi ymmärtää, mitä tässä tapahtuu. Tää oli epäreilu, mä en ikinä löydä toista, bla bla bla. Niin sekin on hyvä tunnistaa, että nämä on vaan ajatuksia. Ja nämä ajatukset, joo, toki ne liittyy siihen, että jos te ette olisi eronnut, niin sä olisit ehkä miettinyt, että mikä tässä parisuhteessa mättää, kun tämä ei tunnu niin hyvältä, tai sä miettisit, että miksi mun työura ei ole parempi, tai miksi mun talous ei ole parempi, tai miksi mä en ole laihempi, tai miksi on talvellainen kamala sää, niin kuin jotain, ihan mitä vaan muita ajatuksia. Mutta nyt kun sulla on niin kuin tavallaan tämmöinen hyvä syy, niin sitten se totta kai se mieli kelaa sitä. Mutta niin kuin nähdä se, että nämä ajatukset, se, että sulla tulee niitä synkkiä kauheita ajatuksia ja ajatuksia kelpaamattomasta riittämättömyydestä, siitä, että kukaan ei rakastaa mua, mä en ikinä löydä ketään, da-da-da. Niin nähdä, että tämä kertoo myös siitä, että mä olen väsynyt, mä olen huonossa hapessa, mä olen ehkä nälkäinen, mä olen ehkä kuormittunut liikaa. Ja tämä on se kohta, missä mun täytyy niin kuin oikeasti antaa itselleni myös vähän hellyyttä ja huomiota ja rakkautta, vetää henkeä. Hengittää muutaman kerran oikein lyhyesti sisään, pitkästi ulos. Sillä lailla sä voit vähän rauhoittaa sitä hermostoa. Voi mennä kävelylle, voi mennä sänkyyn, silittelee itteensä, että saa kosketusta, halaa tyynyä. Itse tyynykin halaaminen voi auttaa. Soittaa sille hyvälle kaverille. Käydä pitkässä ihanassa kylvyssä tai lämpimässä suihkussa ja masturboida. Tehdä mitä vaan, jolla sä sitten voit niinku helliä ja hemmotella itseesi. Ja ymmärtää se, että se kuuluu elämään. Ikävät ajatukset kuuluu elämään ja silloin kun on tullut ero, niin siihen kuuluu kaikenlaisia niin kuin erityisen ikäviä ajatuksia ja tunteita ja muita. Ja se on ok. Mutta sitten myös antaa itselleen lupa kokea onnea ja hyvää oloa siellä kaiken keskellä. Se, että samalla kun sulla on se niin kuin potentiaali mennä sinne huonoon fiilikseen, niin sulla on potentiaali saada niitä kirkkaita hyviä hetkiä, jossa yhtäkkiä sä näet asiasta isommassa kokonaisuudessa. Ehkä näet, että no ehkä tässä suhteessa olikin jotain niin kuin ehkä tämä suhde nyt ei sitten ollut sunkaan näkökulmasta niin kuin se paras mahdollinen. Ehkä sä vähän pääsit niin kuin koiraveräjästä. Tai ehkä niin kuin
sä yritit olla siinä suhteessa vaan sen takia, kun sä ajattelet, että sä et saa ketään parempaa, mutta nyt kun sä tarkemmin ajattelet, mietit, niin onko toi nyt oikein hyvä niin kuin syy olla kenenkään kanssa? Tai voit nähdä just sen, että oikeastaan mä nautin siitä, että kukaan ei komentele mua, tai että mä saan tehdä asioita omaan tahtiin. Mä voin toteuttaa nyt näitä mun unelmia, että mulla on aikaa tehdä näitä juttuja, ja mun ei tarvitse niin kuin miellyttää ja mukailla muita. Ja voit nähdä sen, että hei, mä oon hyvä, ehjä ja rakastettava. Ja tämän ihmisen kanssa nyt syystä tai toisesta, niin kuin hän ei halunnut jakaa arkea mun kanssa, hän ei halunnut luoda ja kehittää ihmissuhdet mun kanssa. Mutta se on niinku hänen ongelmansa. Ja nyt mä mietin, että mitä mä haluan. Mitä mä haluan elämältä, mitä mä haluan niinku parisuhteelta, mitä mä haluan ja mitä mä haluan tehdä tässä ja nyt. Ja sit meet ja teet sen. Ja annat itsellesi luvan myös olla itsesi olla onnellinen hetkittäin, itsesi kokea sitä niinku hyvää fiilistä, itsesi jopa kokea rakkautta ja kiitollisuutta siitä, että oot nyt kuitenkin saanut kokea jotain tällaisia rakastumisen tunteita tai pitkänkin parisuhteen. Ja sitä kautta, kun sä annat sinne, tulee niille väliin niitä hetkiä, jos sulla on se hyvä fiilis, niin sitten sä myös niin kuin tavallaan toivot ehkä tästä asiasta, niin kuin, ettei niin kuin väkisin pidä itsensä siellä masentuneena ja ahdistuneena, vaan sen takia, että nyt mä oon eronnut, niin mä voin olla onnellinen. Kyllä sä voit olla onnellinen. Sä voit olla kiitollinen. Jos sut on jätetty, niin sä voit joskus olla ihan salaa niin kuin tyytyväinenkin, että no oikeastaan ihan hyvä, että pääsin tälle eroon. Ja nyt voin sitten olla siellä, minut jätettiin, eikä mun tarvinnut olla se kauhean jättäjä, hirviä. Ja voit yhdessä tyttö kaverin kanssa vihata sitä. Ja sitä kautta, antamalla vaan niiden tunteiden tulla ja mennä, niin pikkuhiljaa se olo helpottaa, sun addiktiot helpottaa, sun aivokemia balansoituu, sä päästät irti niistä tyhmistä fantasioista, jotka nyt ei ollut muutenkaan ehkä toteutumassa, tai ei ollutkaan toteutumassa, koska ne olisi toteutunut muuten. Ja pääset ehkä eroon siitä tietoaukosta ja oot silleen, niin kuin, panna tää juttu pakettiin, kiitti, hei. Ja sitten ootkin ehkä niin kuin, valmis ole silleen uusin silmin ja ping, kuka tietää, uusi rakkaus voi kävellä kulman takaa ja yllättää sut ihan täysin ja voi olla, että jos on halut lapsia, niin vuoden päästä ootkin sitten jo äiti tai isä. Mä kiitän, että katsoin tämän ja toivon sulle paljon onnea ja tsemppiä ja valtavasti rakkautta. Ja kutri.net, sieltä voit löytää sitten lisää mun juttuja ja YouTube-kanava löytyy helpommin menemällä osoitteeseen kutri.net kautta videot, niin se ohjaa mut YouTube-kanavalle. Plus tietenkin seuraa mua YouTubessa, niin saat tiedon uusista videoista ja Snapchat, Instagram ja Twitter, niin siellä mun tunnus on kutrinet. Kiitti, moi!